Tervehdys taas vaihteeksi. Katsotaan, täällä tuulee vähän, niin mä en tiedä kuuluuko ääni hyvin, mutta tänään ennakkoäänestys nähtävästi oli vika päivä. Se on nyt siinä sitten. Ja kuulemma äänestysaktiivisuus on ollut viime kunnallisvaaleja niin kuin aktiivisempi, yllättävän aktiivista. Se on hyvä juttu. Yleensä ihmiset on vähän miettiä, että ei tiedä mitä äänestä, mutta nyt on nähtävästi tiedetty, mitä äänestetään. Sori tää tuuli, jos tää oikein tulee tuohon mikkiin. Sitten mä katsoin, tuossa oli puheenjohtajatentti. Eihän täällä näe mitään. Yksi huomioitava asia Helsinkiin liittyen. Siellä oli kopioitu meikäläisen idea. En tiedä. Voi olla, että joku muukin on hiffannut sen ajatuksen tästä nyt. Mutta mä en nyt ole oikein kuullut kenenkään muun suusta tätä samaa, että rakennetaan niitä halpoja vuokra-asuntoja opiskelijoille sinne Sipooseen ja sinne sitten raideliikenne, NS Metro. Hyvä Pinjaa! Hyvä Pinjaa! Sieltä tuli. Noin. Näin. Joo. Raideliikennettä sinne. Se oli siinä tuossa MTV3 puheenjohtajatentti. By the way, harvinaisen paska puheenjohtajatentti. Siis semmoista huutelua, että huppa ei. Että siitä Ylelle propsit, että ne osaa kyllä sen handlata paljon järkevämmäksi sen puhumisen ja sen toiminnan. Se oli vähän semmoista ja tämmöistä. Mutta tää oli semmonen, että Malmille ei rakennettaisi ja keskuspuistoon ei rakennettaisi. Osa Helsingin valtuustossa oli sitä mieltä, että keskuspuisto pitäisi rakentaa asuntoja. Ja Niinistö oli tuossa toista mieltä. No otan nyt siitä voi. Tämmösiä, mitä siellä valtuustossa pyörii, tämmösiä. Sanoo toista ja tekee toista. No, mutta hyvä puoli on se, että nähtävästi se on hyvä, että ideoita kopioidaan. Sehän on piraattiagendakin vähän semmoinen, että kopioidaan niitä hyviä ideoita joka puolelta ja tehdään semmoinen hyvä kokonaisuus. Näin se pitäisi toimiikin. Mutta se nyt vähän harmittaa, että no, en nyt sano, että se nyt minun ideani, tai mä en nyt keksen se itteni mielestäni vähän omasta päästäni tuon asian, että sitä muuta sitä on kuullut ainakaan tuosta tiedotusta. Ehkä joku on sitten ajatellut samalla tavalla kuin minä. No ei, kyllä se niin kuin ihan loogista, että jos Helsinki ottaa Sipolta aluetta, niin miksei sitä. No, ennen sitä on kyllä kaavoitettu jo valmiiksi, mutta kaipa niitä kaavoituksia voi vähän muutella, jos on ihan päin mäntyä kaavoitettu. Mutta joo, täällä on vähän kylmä ja tuulinen. Tämmönen päivitys. Menepäs. No niin, jatketaan harjoituksia.